Sit jäädään pienelle tauolle, että ei tuu niitä autovideota taas jälleen, että katsotaan sitten ensi vuoden puolella enemmän. Ei vaan ensi vuoden, että sä tuut täällä käymään tänä vuonna enää. Kuulkaa, se olisi pari kuukautta ja joulu sitten jo kohta tossa puoli, että ei uskos kyllä, kun ei tää niinku oikein tunnu missään tää homma, että no ei oo kyllä ennenkään ihan just tällä viikolla ennen lunta tullut, mitä on tullut huomattua, mutta aika lailla tän viikon jälkeen, lomaviikon jälkeen on lumet kuule tullut maahan ja me ollaan täällä vielä Karspan kyydissä, Karspa ajelee, bemarimies ajelee. Joo. Miltäs tuntuu, sä oot nyt tänään lähtemässä pois, tää lauantaina. Joo, kyllä. No taas olisi pitkä matka ajettavana. 5 tuntia. Niin, jotain sitä ollut 4-5 tuntia. Kyllä. Kuin kuinka jää tukkirekkojen perään. Niin kyllä. Et sellaista. No hyvää matkaa sulle vaan ja joo, me jäädään harjoittelemaan tänne Outokumpuun taas. Ensi viikolla opiskeluviikkoa tossa noinikkaasti ja silleen meillä on taas jotain helvetin kivaa ainetta, mitä ei ole ikinä. Kerran oli 1 viikosta, mä en muista mikä se on, joku käytännön kurssi taas jälleen, katsotaan tätä elokuvia, arvostellaan niitä. En tiedä sitten mitä, mutta ja aivan turhia. Muut on ollut hyviä, mutta yksi kurssi mikä on ollut, niin se on just ollut semmonen käytännön kurssi, jotain itsetunnosta ja ihan täyttä soopaa, mutta hei!